Morjesta ja morjesta toisen kerran. Tervetuloa seuraamaan Korelin uutta videota ja videon aiheena tällä kertaa Flame Dragon Warrior Class ja esittelen sen tämän videon aikana. Elikkä, aloitetaan nyt siitä, että mistä tämän klassin sitten saa. No sen saa kun aloitat kännykällesi, Android-pohjaiselle tai sitten esimerkiksi sitten iPhoneen käsittääkseni. En nyt, tällä hetkellä taitaa olla muuten Androidille. En puhu nyt mistään muista tällä hetkellä kuin Androidista, koska Androidille toista ainakin nyt tämä peli on, eli Adventure Quest Dragons kännykkäpeli. Eli saat tämän klassin, kun laitat sen pelin ja sitten asennat sen ja upgradeet itsesi siinä pelissä, niin saat sitten tämän klassin, kun linkität sen tähän sinun Adventure Quest Words-tunnukseesi, niin saat tämän klassin. Eli sellaista. Mitään sen ihmeellisempää. Ja no, jatketaan sitten eteenpäin. Sä sieltä sen klassin ja nyt mennään ensimmäisenä Battle Oniin. Käympäs hakemassa tuon avaimen tai tuon tokenit. Tosiaankin muistakaa sitten tehdä näitä questeja, jos haluatte näitä Glacier-tokeneita, koska niillä saa hankittua sitten tuon Cryomancer-klassin. Memberi-questista saa siis, niin kuin tuosta näkyykin, 3 tokenia ja tästä saa sitten 2 tokenia. Sitä nyt ehtinyt ehkä näkemään, mutta voitte itse katsoa. Sitten mennään tänne paikkaan. Jos tää nyt joku pelaaja, kenen luokse voisi mennä. Elgato 211. No tää nyt on jossain ihan hevon helvetissä. En tiedä missä tämä jätkä on. Bottaaks tää vaan? No, mentiin tuli just sopivan paikkaan. Siirretään toi pois tuosta. Otin questin. Tapetaan toi. Sitten tehdään questi. Mennään tähän Flame Dragon Warrior Classiin kohta. No, meni ohi. Toisen kerran dodges. On se nyt kumma. Tosi kumma. Hidasta. Noin. Sitten mennään tänne. Suoritetaan questi. Oho, otin toisenkin questin vahingossa. Ei voi mitään. Ei sille voi mitään. Otetaan tää pois. Abandon. Joo, eli sen klassin saa sitten hankittua tokeneilla. Täältä. Maksaa 84. Mulla on tällä hetkellä 45 niitä tokeneita. Tai sitten sen saa 2000 Adventure Coinsilla ostettua. Ja se olikin sit siitä klassista. Tätä kauppaa nyt, mä en viitsi tätä kauppaa käydä nyt, mikä tässä on. Tätä Kuiplash Shoppia, koska se todennäköisesti lähtee kohta. Näen tällä nopeasti näytän nämä aset, voitte katsoa itse tästä. No en minä näitä jaksa näyttää, koska sinne ei mitään järkeä, mutta kannattaa sitten, jos ette ole hankkinut vielä yhtään Barakun pettiä ja teillä on Adventure Coins ja 2000, niin tämä ehdottomasti kannattaa hankkia. Tai sitten odotatte seuraavaa pettiä. Jos sellaista nyt tulee. Ja nyt mennäänkin sitten pirateisseihin ja selitetään tästä itse klassista. Tästä Flame Dragon Warriorista. Eli tästä klassista sen verran, että aloitetaan enhancementseista. Enhancementseiksi suosittelen joku hetkinen, missä se onkaan. Tuo ase onkin Lakia ja Fighteria. Minulla on nyt tämä Fighteri, tämä armori, kypärä on laki ja tämä laki, tämä viitta häntä ja ase on laki. Vai lak, kumpi se nyt onka? Suosittelen siis Fighteri ja laki. Sekoitustaso on ihan itsestä kiinni, mistä tykkää. Tykkääkö tuosta isosta kriteistä vai tykkääkö isosta tämmöisestä ei-kriteistä? Mutta jompaa kumpaa kannattaa käyttää. Tai sitten jotkut voivat käyttää myös TFiä, jos tykkäävät vähän saada enemmän dotkia. Statsit ovat siis tämän näköiset. Itse asiassa on tuollainen ja tuollaiset sitten.
Ja aseeksi sopisi nyt varmaan ainakin itse käytän melko stablea asetta, kuten tuosta näkee. Stablea asetta, eli kannattaa hankkia joku itselleen sopiva ase. Mistä nyt tykkää, unstablesta vai stablesta? Jos haluaa randomisti saada iso damagea, niin unstable on sitten tällä klassilla omiensa, koska tää voi tehdä aika isoakin damagea. Itselleni nyt taitaa olla max hitti tällä hetkellä 4K suunnilleen, vai 5K crit tällä klassilla. Jos en väärin muista, 4K, 5K siltä väliltä. Okei, miten tätä klassia sitten käytetään ja miten nämä skillit tekevät? Aloitetaan nyt tästä ensimmäisestä vaikka sitten. Elikkäs, hyökkää 3 viholliseen maksimissaan, mutta ne täytyy olla suunnilleen tässä melee-rangin etäisyydellä. Eli jos mä tästä hyökkään, esimerkiksi tästä kohtaa hyökkäisin, niin se osuisi todennäköisesti vain tuohon. Eli se ei osu tuohon toiseen ollenkaan, eli täytyy olla tuossa, täytyy nyt tuohon keskelle todennäköisesti mennä. En sitä nyt näytä, mutta kyllä te huomaatte sitten, jos te hankitte tämän klassin. Ja mitä sitten se antaa Dragon's Roaria, joka vaikuttaa sitten muihin skilleihin. Ja sellaista. Tätä kannattaa spämmiä. Okei. Seuraava onkin sitten Burn of Agrilot, ja se laittaa viholliseen. Tää taitaa kans iskeä 3 viholliseen samaan aikaan, juu. Jos väärin muista. Se antaa niin 10 sekunniksi dotin, ja sitten on 25% mahdollisuus jähmettää vihollinen 6 sekunniksi. Ja se on siis smothering smoke, silloin kun se jäätyy, jähmettyy se vihollinen. Ja Stacks of Dragon's Roar increase damage, eli sitä enemmän näitä stakkeja, sitä enemmän tämä tekee damage tämä skilli, eli suosittelen, että nyt jotain 4 stakkia tässä on meinaan cap damage cap kanssa. Ja sitten seuraava skill on Dragon Strength, ja se tekee moderate damage skill. Te tekee moderaattista damagea, mutta jos se nyt ihan väärässä ole, niin tämä vaikuttaa tähän myös. Nämä stakit, se damage vaikuttaa tähän. En ole ihan varma, mutta voitte selvittää sen itse, kun mun muistaakseni se vaikuttaa kyllä. Eli siis tosiaankin näitä stakkeja täytyy olla, että tää tekee damage. Jos ei yhtään stakkeja, niin tää tekee 0 damage. Eli yksi on pakko olla tätä. Ja sitten tämä skilli. Tää nostaa strengthia 25% 8 sekunniksi. Ja sitten jos toi Dragon's Roar on sulla tällä hetkellä päällä, niin sitten se poistaa ne kaikki stakit. Ja antaa sulle extra defensen, joka vähentää suunnattomaa damagea 40% 15 sekunniksi, ja se on aika paljon, koska tää cooldowni on vain 12 sekuntia. Sitten on abilityt. Fire Dragon Scales passive ability nostaa 30% spell resistancea, eli sitä vastustusta, mikä onka kestävyyttä sitä vastaan. The power of Dragon's Blood gives you 30% endurance increase. Elikkä kestävyyttä nostaa 30%. Ja sitten on viimeinen skilli. Destroy with the power of your rage and damage. Se on Burning Rage. Se siis laittaa vihollisiin dotiin 8 sekunniksi. Eli sitten kun sulla on 2 dottia, kun käytät näitä molempia. Mutta tämä tekee aika vähän damagea. Ja omasta mielestäni, että en suosittele kauheasti käyttämään tätä. Mutta sitten missä järjestyksessä tehdään nämä skillit, niin aloitetaan siitä. En selitä miksi. Jos ette käytä sitä, te joko käytätte sitä tapaa tai ette käytä, ei sitä tarvitse selittää, mutta mulla on hyvä syy, todella hyvä syy, miksi mä käytän sitä. Eli tämä stakataan 3 kertaa. Aloitetaan tällä 1, jonka jälkeen käytetään tätä, että saat defensen. Sen jälkeen stakkaa tämän 2-4 kertaa, sanoisinko näin. Itsestä kiinni, kuinka nopeasti klikkaa tätä aina. 2-4 kertaa, jonka jälkeen painat tätä. Ja sen jälkeen taas tätä. Ei tässä järjestyksessä, ensin tämä ja sitten tämä, koska se tuhoaa ne stakit. Ja sen jälkeen tämä ei tee damagea yhtään, jos sä teet tälle, vaan teet tälle. Eli näin. 2-4 kertaa tämä, sitten tämä ja tämä. Ja tämäkin, jos haluaa, mutta en suosittele. Se on ihan itsestä kiinni. Eli numeroin se olisi näin. 1, 3, 1, 3 kertaa jotain tollaista. Taitaa muuten mennä väärin. Ei meekkä. Sitten
kolme. Jotenkin noin. Tämä, tämä, kolme kertaa tämä, tai 2-4, sitten tämä ja tämä. Se on siinä. Nyt katsotaan tätä tässä näin. Katsotaan, katsokas nyt. Äiti ottaa nämä viholliset kaikki kimppuun, koska tässä on niin sanot nämä etäisyydet. Hyökätkääs mun kimppuun, niin täältä tullaan. Noin, stakataan tätä vähän ensimmäistä skilliä. Ne kuolee kyllä ennemmin. Varmaan, mutta ei se mitään. Sitten vaikka tota sitten tosta noin ja sitten tänne tätä viimeistä, niin toi ei kuollut kyllä. Siihen ei osunut varmaan yhtään mitään. Käytetään tätä viimeistä, koska mana loppuu. Kyllä se ihan hienosti tekee damagea. Mutta katsotaan tässä bossilla tätä sitten. Että mä en välttämättä selviä tästä, mutta mä otan riskin. Katsotaan miten nyt käy. Käytän tätä minun tapaani, minkä äsken teille tavallaan opetin. Eli stakkaan tätä jotain 2-4 kertaa ehkä. Teen tämän vain kerran siis. Toivottavasti ei feilaa. Noin. Kakkonen. Tästä täytyy vaan toivoa, ettei feilaa. Kakkonen. Se oli kolmas kerta. Siellä kerran vetää sitten vaikka... Noin. Extra defense lähti just sopivasti. En käytä tuo viimeistä skilliä ollenkaan, säästääkseni manaa. Kyllä tää onnistuu näinkin, jos onnistuu. Kohta lähtee toi defense pois. Ja kohta loppuu manaakin. Tää ei oo sitten mikään paras solo classi omasta mielestäni, eli parempiakin on. Farmaamiseen sopii jotenkin ja PvP:hen. Mutta... Sitten tähän bossiin ei kauhean hyvin, koska tää on tällaista. Jos halutaan alkaa mana loppumaan, niin sitten täytyy alkaa keräämään manaa ja käyttää pelkästään tätä ja sitten tätä, koska se on pakko. Koska muuten sä kuolet, jos ei sulla ole resistanssia, koska tällä ei ole healingia. Tällä classilla se on pieni miinus. Täytyy kerätä tätä manaa. Uskalla hyökätä. Tää saa siis manaa siitä, kun tää iskee viholliseen ja enemmän manaa, jos tulee kritti, ja sitten saa siitä manaa, kun vihollinen hyökkää suun. Noin, sitten voi alkaa taas tekee sitä normaalia, mitä mä tein alussa. Yksi. Tämä. Taas tämä. Taas. Oh, nyt mä varmaan kuolen. Nyt loppuu tää pelleily. Tää tosiaankin vaikuttaa tähän skilliin, tähän damageen myös. Uskokaa tämän jälkeen. Tai niin minä uskon ainakin. Tää taitaa mennä paremmin kuin se edellinen tappelu. Mä meinaan kuolin melkein. Mut mä en oo kertaakaan kuollut vielä tälle. Tää on varmaan ensimmäinen kerta kun mä kuolen. No tuli tommonen kritti. Nyt mä en varmaan kuole enää. Varmaan. Se on soolottu. Oh yeah! Noin, no siitä klassista siinä seurasi tästä tappelua, siinä näkyy vähän niitä damagea ja sitä no joo, se näkyy sitä damagea. Mun taistelutyyli, miten mä tappelen tämän kanssa. No joo, tää video oli tässä, kiitos kun katsoitte ja... Morjesta.